Moikka taas kaikille, Noora täällä. Tänään mä ajattelin puhua vähän erilaisista maalauspaletteista. Erilaisia maalauspalettejahan löytyy kaupoista vaikka ja kuinka monta erilaista. Ja sitten on myös sellaisia, joita voi tavallaan itse tehdä. Mä oon vuosien varrella kokeillut itse montaa erilaista palettia. Ja nyt mä ajattelin vähän esitellä niitä ja kertoa sit vähän niiden hyviä ja huonoja puolia. Ehkä yleisin mielikuva, mitä tulee mieleen maalauspaletista, on semmonen puinen, pyöräjän muotoinen maalauspaletti, missä on se reikä, mihin saat sen peukalon ja pystyt pitämään sitä tuossa kädellä. Mulla ei koskaan ollut sellaista, koska mä oon ehkä vähän ajatellut, että se on vaikea puhdistaa, kun se on puuta ja että miten se homma oikein toimii. Mulla ei ole siitä omaa kokemusta, mutta siis pitkään mä käytin maalauspalettina peiliä. Se oli semmoinen vanha pieni peilin palanen, joka oli semmoisessa muovikehyksessä tavallaan kiinni. Se toimi hyvin tosi pitkään. Mä käytin eri kokoisia peilejä siihen, mutta mä huomasin siinä jossain vaiheessa, että se saattaa vähän häiritä, koska tietenkin kun se on peili, niin se peilaa kaiken, mitä ylhäältä tulee siihen alas. Ja sit kun sulla on maalit siinä, niin tuntuu siltä, että mä en pysty näkemään kunnolla niiden maalien oikeita värejä, kun siitä peilistä heijastuu niin paljon muita ympärillä olevia värejä siihen palettiin. Joten mä jätin sit sen peilin sivuun. Sitten mä oon ostanut ihan taidetarvikeliikkeistä tällaisen boksin, joka on siis paletti. Tässä on tämmönen kansisysteemi, ja tää on siis niin kuin ilmatiivis paletti. Ja täällä kannessa on niin kuin tämmöset silikonitiivisteet ja sitten täällä on tää paletti sisällä. Tässä oli vaikka kuinka monta erilaista osaa. Täällä on tällaisia irrotettavia muoviosia. Ja sit oli semmosia pienempiä, missä on pienempiä lokeroita. Ja sit siihen kuuluu myös tällainen niin kuin basic muovipaletti. Tää on mun mielestä ollut tosi hyvä. Tästäkin mä tykkäsin etenkin öljyväreissä, koska tänne saa hyvin ne ja sit kansi päälle, niin se voi kestää oikeesti 2 viikkoa ne sun värit siellä ilman, että ne menee miksikään. Ja sä pystyt aina vaan uudestaan ja uudestaan maalaamaan niillä. Silloin kun mä ostin, niin mä toivon, että olisi ollut vaan ihan tämmönen niin kuin ohut laatikko, missä ei olisi ollut tällaista kiinteätä laatikostoa tavallaan täällä sisällä. Mä toivon, että se olisi ollut tavallaan tällainen, missä olisi ollut vaan sitten kansi ja että se olisi ollut ilmatiivis. Tää mä huomasin, että oli tosi vaikea puhdistaa. Ja siksi tää näyttääkin hyvin likaiselta, jos näette sinne kameraan. Niin mä en ole nyt viime aikoina hirveästi käyttänyt tätä, mutta tää on kyllä ideana tosi hyvä, että se on niin kuin ilmatiivis, ettei värejä mene hukkaan. Tätä mä pääsääntöisesti käytän akryyliväreillä. Kuten huomaatte, siinä on paljon akryylivärien jäämiä. Ja tää on itse asiassa suht helppo putsata. Öljyväreillä mä en ole käyttänyt tätä, mutta akryyliväreillä nämä siis värit lähtee tästä tosi nätisti vaan pois. Sitten kaupoista löytyy ihan palettipaperia erikseen. Mulla on tällaista. Ja tässä on siis yksittäisiä tämmösiä papereita, josta nää on vähän kuin leivinpaperia, mutta tää toinen pinta on tämmönen kiiltävä, ettei tästä sitten etenkään öljyvärit niin uppoa tavallaan sinne sisälle. Mä oon koittanut myös siis leivinpaperia käyttää niin kuin tavallaan tän sijasta, koska se olisi halvempaa, mutta se ei toiminut etenkin öljyvärien kanssa. Se niin kuin imeytyy se öljyväri siihen paperiin ja se ei ole toivottua. Tää on ollut siinä mielessä tosi helppo, koska tästä vaan revitään vanha paperi, heitetään roskiin ja sulla on uusi paletti taas käytettävissä. Paletti, mistä mä eniten tykkään, niin on lasipaletti. Sitä mä käytän pääsääntöisesti öljyväreillä koko ajan. Mulla on siis, tää on osa näistä vielä märkää, niin pitää varovasti näyttää. Mä oon siis ostanut ihan valokuvakehyksen kaupasta muutamalla eurolla. Ja mä oon ottanut siitä vaan sitten kehykset pois ja sit ottanut tän lasin käyttöön. Tän toisen puolen mä oon maalannut valkoisella maalilla, tai gessokin käy, että tää ei oo sit läpinäkyvä ja että ne värit erottuu siitä sitten hyvin. Näitten putsaaminen on ehkä hieman työlästä, mut kumminkin suht helppoa. Jos omistatte jonkunnäköisen lasiraaputtimen, niin tällä lähtee noi öljyvärit että akryylivärit lasipaletista todella helposti pois. Mutta jos käytätte näitä, niin olkaa todella varovaisia. Näistä voi saada haavan, että kokemusta on. Ja samoin näiden lasipalettien kanssa kannattaa ehkä teivata tänne sivuille maalarin teippiä tai jotain, että nämä ei ole sit terävät nämä reunat, mutta tosi varovasti saa näitäkin käsitellä, ettei nämä sit hajoa. Sitten mun myös löytyy tämmönen minilasipaletti, joka on välillä kiva, jos tarvii vaan vähän värejä tehdä. Ja sille mä oon itse asiassa hankkinut tällaisen boksin, johon tää mahtuu todella kätevästi ja sit siihen kansi päälle. Niin täälläkin nämä värit pysyy sitten märkinä monta päivää ja sit niitä voi käyttää uudestaan ja uudestaan. Jos tiedätte, että jostain kaupoista saisi tollaista samantyylistä boksia, joka olisi tosi ohut
mutta A4-sen kokoinen, about vähän isompi, niin kertokaa mulle ihmeessä, mä oon yrittänyt metsästää semmoista boksia tolle mun isommalle lasipaletille, että ne ei sit kuivuisi niin nopeasti. Palettejahan voi keksiä itse niin paljon kuin vaan mielikuvitus riittää. Esimerkiksi vanhat lautaset on ihan käteviä paletteja, muistakaa kysyä vaan lupasit siihen, jos ne ei ole teidän omia lautasia, että saatte käyttää niitä, koska sen jälkeen niitä ei kyllä missään syömisessä enää käytetä. Tai esimerkiksi, jos teillä on semmoisia metallisia kynärasioita, niin niistä ne kannet voi olla ihan käteviä tai jotain muuta vastaavaa, mikä olisi ehkä helppo puhdistaa, tai sitten semmoinen, minkä voi tavallaan käyttää kertakäyttöisesti. Niin mielikuvitus on vaan rajana paleteissa. Hei, kertokaa, minkälaisia paletteja te olette käyttänyt ja ootteko käyttänyt jotain tämmöisiä samantyyppisiä, mitä mä oon käyttänyt, ja mikä on teidän mielestä ollut paras ja mikä ehkä niin kuin ei ole toiminut niin toivotusti. Jos teillä jää jotain kysyttävää näistä paleteista, niin kommentoi ihmeessä alas, niin mä vastaan sinne mielelläni kysymyksiin. Ja jos teillä on jotain tulevia videoehdotuksia, mitä haluaisitte nähdä tulevissa videoissa, niin kertokaa sekin kommenteissa, tai tulkaa laittaa vaikka Instagramissa viestiä. Tällainen video tällä kertaa, ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Moikka moi!